Morjesta kaikille, se on Korrel tässä ja tervetuloa seuraamaan No Rule Book-videosarjan viidennettä osaa, jossa tosiaan pelataan ilman sääntöjä. Eli voidaan tunneloida kämppiä, voidaan tehdä ihan mitä me halutaan. Ja koska semmoisia sääntöjä ei ole, ne nyt vaan on. Turvit mennä tehnyt valitettavasti. Semmoiset ikävät säännöt, että ei saa tehdä mitään, millä voit vaan voittaa. Teräs näin ensin. Aha, se jätti heti ton. Okei. Okay. Tällä ei kyllä mitään tavaraa, tätä vastaan on tylsä jahdata, mutta katsotaan miten menee. Tää menee ikkunasta. Ei mennyt! Sillä on aivot osa pelata, mä olisin vetänyt tohi joka tapauksessa, mut siis... Multaa veetä vaan. Tää on kyllä sellainen kaveri, että on niin tylsä, että... Ei mä, nyt mä munasin ton ihan totaalisesti. Oikeesti, toi oli niin... what? Mitä? Sä oikeesti haluat tuolla teet? Ihan sano, otetaan toi. Lamppu, anna se mulle. Smile. Ei se mennyt sinne, voi vittu. Okei, okay. Ounaaja, nää on oikeesti ounaaja. Varmasti mulla oli eilen niin raskaita pelejä viimeiset, että... Nää varmaan osaa pelata jollain tavalla, edes jotenkin. Ainakin arvaamattomasti, jos ei muuta. Mä näen yhden tossa, mä heitän tähän häkkiin. Mä voisin mennä tunneloimaan tän, mutta mä nyt otan sen riskin. Mä nyt haluais heti olla täysin mulkku, koska mä kuitenkin yritän pelata mahdollisimman normaalisti ilman olematta mikään semmonen ihan täysin kusipää. Ei ole se idea tässä. Mä en mene tuonne mainiin. Sitä mä en tee, okei. Okay. Se on tuolla se tyyppi luultavasti. Potkastaan takia ne. Se ei osunut mukaisesti. Okei. Okay. Mikä arvaus? On. Toi istuu varmaan genellä toi Papa Nihil. Mutta varmasti. Okei, okay, toi oli vaan turha yritys. Joku tää ei pidä mitään ääntä, niin... Aha, se oikeesti käytti! Toi oli... Tota en odottanut kyllä, en todella... Se on aika hauskaa, että nää niinku... Miten mä en saanut tota... resi? Vai onks se... Oh my god, sitten kai näillä on kaikki perkit, että on voittanut peli. Toista kertaa se ei tee tota mä tiesin. Ei onnistu toista kertaa meikäläisen. Ei todellakaan. Mä tiesin, että se ei stunnaa mua toista kertaa tolleen, koska... No, se olisi ollut liian selvää. Olisi ollut aivan liian selvää. Ne ei ole tehnyt kovin... Aha, okei. Okay. Tuolla tehtiinkin ne. Ja mun ei tarvi lähteä pois täältä. Voin katsella ympärillä. Mihin helvettiin se mahtuu? Se todennäköisesti hiippailee tonne jonnekin pelastamaan. Se on tossa, moi. Don't go anywhere! Sä oot se, ketä meni mainiin. Ja on sovi rikkomatta, niin mä en halua tota... Halua tota noin. Mennä sinne. Se varmaan yrittää väistää. Ei edes yrittänyt, outoa. Tässä nähdään. Miks mä yritin edes? Ollaan ihan rehellisiä. Miks mä yritin? Nää holtaa veetä kaikki. Nää holtaa niin veetä. Siis tää on niin tylsää. Oikeesti. Siis voiko oikeesti nyt lopettaa tää vitun veen holtaamisen? Tää on ärsyttävintä paskaa koko vitun videopelissä. Et sä et voi vaan niinku jäädä palletille edes yrittää stunnaamaan tai jotain muuta. Se, että sä holtaat vaan veetä, on vitun tylsää. Se on niinku ihan, se on, totta kai se on niinku jokaista killeria vastaan, se on se mikä toimii, mutta on tohon vitun tylsää. Pyramid Headia vastaan se on toisaalta ihan järkevää, että sä tee sitä, mutta ei se nyt mun näkökulmasta ole kovin hauskaa. Se yksi on muuten täällä jossain. Moi. Voi ei! Mä otan kellaripaineen kyllä tästä. Mä aion ottaa kellaripaineen tällä kertaa. Mulla on kuitenkin Noeri, joo. Tosiaan.
No, mä luotin siihen, että se juoksee tonne. Ei, siis noin survet ei koskaan juokse sinne suuntaan, mihin mä vedän. Se on fakta. Mitä sä ajattelit tehdä? Mä en scratch markkeen missään. Hyvä yritys, hyvä yritys. Mä en ota sua silti kiinni. Mä voisin kommittaa tohon, mutta mä en aio tehdä sen. Mä haluan nähdä, miten tää menee. Mulla on yks kenen jäljellä, tää matsi on mennyt vituilleen. Ja mä vaan sen takia, koska mä oon mukailu ja... Mä tulin väärään tyyppiin, mitäs mitä? Okei. Okay. Mä tunneloin tän kaverin pois pelistä. Tää kuolee seuraava, jos mä pystyn. Se on se, mitä mun täytyy tehdä. Se todennäköisesti joku nostaa sen tuolta kohta ja hajalaa sen, niin en mä voi tehdä mitään, mutta... It is what it is. Mä tarkistan tätä geneen silti ihan varmuuden vuoksi. Okei, tätä ei ole tehty ollenkaan. Se on jossain täällä. Jäsentä. Tää on peräseestä. Ai se käytti tollasen. Se muuttaa vähän sitten suunnitelmaa, mutta ei se voi mitään. No. Se oli, sitä oli nolla tehty sitä geneen, niin mä voin ihan hyvin ottaa tän kaverin. Kiitos. Palletista. Se menee varmaan tonne mainiin yläkertaan tai jotain vastaavaa. Joo, se on ihan fine. Me sulkataan sitten. Jos sä nyt haluat välttää, että pelata tällä. Se on ihan fine, se on ihan fine. Sillä on varmaan Adrian, mutta mä nyt luotan siihen, että mä voisin saada jotain aikaiseksi. Okei, outoa. Taisi vähän kaveria jännittää. Ne on healas, joka tarkoittaa sitä, että ne ei ole voinut olla kenellä. Joo, no nosti sen tai sitten sillä oli UP. It's fine. Tuolla kävi huono tuuri, mä sain sen kaksi kertaa häkkiin, mutta oli ihan hyvää pelastulta pahan Papa Nihidiltä, että se ne auttoi sitä. Tai se auttoi tota. Nyt mun täytyy vaan keksiä sitten, että joo, se on tuolla. Okei, okay. It's fine. Fine. Mä haluan saada sen tähän paskaan, joten... Mä teen näin. Tää oli ihan täydellinen suoritus, minkä mä äsken tein. Se meni... Ah. Ai se... Mä yritin lyödä sitä. Se meni. Okay. Se meni. Ah, sä lähdet karkuun. Okay. Mä en aio mennä tähän. Hyvä yritys, mä menen suojelen generaattoreen. Tänikin yritä. Jep, se on täällä. On täällä. Joten mä en nyt voisin potkaista tota geneä, mutta mä en tee sitä. Mä luotan siihen, että toi Nancy hakee Papa Nihilin. Toi olisi hyvä, järkevä tehdä. Okei, sulla on varmaan joku tällainen pitun. Yllätys, yllätys! Täytyy olla vahvoja perkkiä. Kun minähän pelaan aina metaperkkeillä. Tää menee vituiksi tää homma. Liis sanoi, että se ovi on tossa. Ei. No se väistis. Ei voi mitään. Mä luotan. Mä en ota mitään turhia riskejä tässä kohtaa. Okei, okay, mä en mene tonne. En todellakaan. Tää on mun puolesta juosta tonne. Mä en saa vaan päästää tota sitä helppistilaa enää. Se on ehkä se ongelma. Ne voi, jos ne healaa sen, niin mä tiedän missä ne suurempiin on sitten. Tää on vähän jaiks momentti. Joo, sä oot siinä. Hieno homma. Tää muuten kuolet vissiin kanssa seuraavaan koukkuun, muistaaks mä väärin? Ah, se oikeesti teki noin. Ei jumma. Mä kyllä sinne saatana. Mun täytyy jättää tää. Toi yksi tekee varmaan puolella geneen, vois melkein kuvitella. Tää Nancy meni tänne aika varmasti, tai ne on molemmat täällä, paha sanoa. Okei, täällä on vaan yksi. Näillä on kyllä etulyöntiasema ihan saatana moin. Ihan saatana moin. Siis ei mennyt siihen taaskaan. Ei taaskaan mennyt siihen. Niinku mä flikkasin tonne, mut ei ne mennyt siihen. Täytyy juoksia siihen paskaan, se on fine. Ja yläkerran ovi on rikottu, se on ihan vitu hyvä. Tää on vaan huono, ne pääsee tekemään geneen ja tää saa distanceen ihan vitusti. Mä en voi sille mitään, mun täytyy nyt vaan... Joo, tohon mä en. Joo, jep, se oli siinä. Tulee Noedi.
Ei voi mitään. PP. Kummalla ovella mahto mennä, en tiedä. Katsotaan nyt tää sitten. Todennäköisesti tänne. Et juoksee tonne, että on yksi. Enää scratch-markkeja tossa. Lähti aika varmasti ettiin Noelia. Sille ei voi mitään. Ei lähtenyt edes. Completely fine. Mulla on balance blank, mä tiedän sen. Tos pakaan tosta. Tää? Miten? Et sä oo tosissas. Käyt oo tosissas. No, ihan sama mulle se on se. Tuottaa he protua vaan, tuottaa protua. No joo, sieltä vaan. Siis ei kumpaakaan osunut tosta niinko. Aina ymmärrät, että... Mä tiedän mitä se yritti. Hyvä yritys, ei voi mitään. Sä kuolet. Tässä on lähinkoukku, tossa mä saan tän tohon joo. Hyvä. Semmonen tiimipelaaja sitten. Kiitoksia tästä. Kiitoksia tästä, papa. Kuka sulla ottaa protektia sitten, kun kukaan ei voi ottaa sulle protektia. Oli ihan hyvä yritys, ei siinä mitään. Yritti pelastaa kaverinsa, mutta... Tarjot mulle 3K. Mulla on kyllä vähän harmittaa, että mä en osunut kumpaakaan niistä sillä poverilla. Mä olin ihan varma, että mä osun toiseen. Vaikka sitten siihen saatanan enduranceen. Mutta... Ei voi mitään. Hei, Frepsi, sä voit lähteä kyllä ulos. Ja sun tarvii näyttää, että sä lähdet niinku... Mä tiedän kyllä, että sä lähdet tästä matsista. Se nyt olisi tota... Aika se olisi ihan mahdottomuus, että Survi niinku uhraisi itsensä ihan muuten vaan. Niinku, sehän on niinku... Siis... Sehän on Survien etuoikeus. Survilla pitäisi olla heidän mielestänsä varmaan etuoikeus siihen, että tota... Killeri antaa heille niinku hatsi, mutta... Sit koskaan se viimeinen Survi ei voi vahingossakaan tota, uhrata itteensä, vaan tota, jos on meidän vika esimerkiksi. Toi oli huono esimerkki, koska toi ei ollut hatchista taistelua eikä ovista taistelua, mutta niinku, uhrata itteensä ilman, että tarvii tuhlata killeri aikaa enempää. Montako kertaa näin käy? Ei juuri koskaan. No ei se mitään, näin ei taaskaan sanonut mitään. Toi matsi oli kyllä vähän niinku... Mitä mä sanoisin tuosta matsista, niin kuin mä sanoin, että mun olisi pitänyt saada sitä maksimissaan 2K, koska se meni miten meni, niin oli perkit, mitkä auttoi niitä, ei sillä vaan voi mitään, mä pelasin ton muutenkin suht huonosti. Mä käytin liikaa poweria tietyissä kohdissa, tietämättä miten Survi pelaa ne. Tossa on syy, minkä takia niitä ei kannata, niin kun... Siis totta kai voi aina flikata ja ikkunalle esimerkiksi, jos Survi kääntyy sitä pois, mutta se on itselle tosi vaikeeta flikata. Tuommoisessa tilanteessa ne ei välttämättä kannata edes, jos et sä oo superhyvä klikkaamaan ja on varma siitä, että se onnistuu. Jos mulla olisi pienempi FPS, niin sitten mä varmaan yrittäisin noissakin, mutta koska mulla on 120 FPS, niin mä en yritä noissa kohdissa edes klikata sen takia. Katsotaan, miten se oli. Prove tai selfie, deja vu, balanced landing, surgeons, en osaa tätä ääntää. Sillä oli pelkkiä hyviä perkkejä, voisi sanoa näin. Sanotaan näin hyviä viiva... OK-hyviä perkkejä, mutta ei yhtään huonoa. Fruuttaa selppi on aina hyvä kaverin kanssa, tekee nopeampaa. Kenen deja vu on tyyliin aina hyvä ja balance landing on hyvä perkkiä. Tämä on hyvä perkki, sille ei vaan voi mitään. Täällä oli decisive strike, eli halutaan antitunneliä perkkiä. Pelätään, että tulee tunnelatuksi. Forte people, iron will, resilience. Pelkkiä hyviä perkkejä tai hyödyllisiä perkkejä käytännössä. Forte people nyt oli vähän, se on semmoinen mikä se on. Se on hyödyllinen tietyssä tilanteessa. James ei vaan onnistunut siinä nyt tällä kertaa tuossa lopussa. Jos se olisi onnistunut siinä, niin siitä olisi päässyt luultavasti se toinen ehkä pois. Ehkä huom. Nansilla oli background playeri, Bondi, Iron Willi ja Flashbang, eli hän on yrittänyt selvästi pelastuksia. Hänellä oli suht sillipuilti minun mielestäni. No näistä päätellen, niin se on yrittänyt flashbang pelastuksia, mutta koska niistä ei tullut mitään selkeästi, niin hän sitten päätti käyttää se yhdessä kohtaa ja se mokasi senkin. Whiteilla oli Resurgence.
Dead Heart, Adrenaline ja Windows of Opportunity. Eli pelkkiä hyviä perkkejä tässäkin kohtaa voisi sanoa. Joo, Jet Whitein poissaaminen sitä pelistä oli tosi tärkeää. Jos en mä saanut Whitea pois, niin tosta matsista olisi luultavasti karannut 3. Mä veikkaisin. Mutta no, James pelastoi nyt tolleen, niin mä sain siitä sitten 3K. Joo, tää oli tämmönen. Matsi, se oli ihan hyvä ensimmäiseksi matsiksi, vaikka tulikin virheitä. Mut mennään sitten seuraavan matsin pariin. Tervetuloa seuraavan matsin pariin, eli toisen matsin. Ja nyt on sellainen kartta, että olisiko meillä kotikenttä etu. Mä epäilen kyllä vahvasti, että olis. Mut hei, aina voi toivoa. Mä en kyllä yhtään muista, että missä noin ovet on. Rikottavat ovet on muuta kuin tietyissä paikoissa. Kun... Niin kuin tässä esim. Tätä nyt varsinaisesti tarvitsisi Pyramid Headin rikkoa edes. Tai siis ainakaan alustavasti, mutta... Katsotaan. Tässä on... Tää on Antilooperi killereille yllättäen hyvää kartta. Mä sä et halua käyttää. Miks mä edes yritin? Koska... Aha. Aha, sääkin oot sinne mainaan. Ei, toikaan ei osunut. Tää? Mit? Ton kaverilla taas sellaiset pingit, että ei jumala. Mä en sä tuskaa vaikka tulla sinne. Tehdäänpä sit näin. Räppäs se siitä maahan. No ei, sitä pakkoa tietenkään kaataa. Tällä kertaa otin ihan riskillä. Miks mä kuvittelin kuulevani ton Rebekan ääne tai hengityksen? Mä luulin. En mä tiedä millainen hengitys Rebekalla kylläkään, mutta mä vaan kuvittelin. Ei, kyllä tässä on käynyt joku. Tässä on käynyt joku. Ja mä vaan kuvittelin. Aha, sä oot siinä. Joo, joo. Miksi pitää yrittää? Mä sanon sitä ihmisellä aina, että tommosia ei kannata tehdä, mutta silti mä teen. No, kontentin vuoksi olisi sen tosi hieno osuus. Mun ei periaatteessa kannata lähteä tuon perään tässä kohtaa, niin on pakko mennä nostamaan toi. Siellä on joku menossa jo. Yllätys. Mä tunnella, jos ei kaveria tuu auttamaan. Mitä se toinen on? Silloin OTR, by the way. En nyt kyllä tykkää sit jahdata tätä, kun täällä on OTR, mut... Ja siitä meni vituiksi toi. Joo, kiitoksia vaan. No joo. Kyllähän se kannattaa. Missä se mahtaa nyt olla sit taas? Jaahas! Sillä voi olla DS, mä otan riski. Se on ihan fine, se on ihan fine. Mä en olisi halunnut tunnelata sitä, mutta kun... Pelastaja ei nyt näkynyt missään ja mä en tiedä mihin se meni. Se on ihan typerää etsiä survia, se ei sulla mitään hajua, mihin se menee. Se olisi niinku oikeesti... Se olisi paljon parempi ja hauskempi tää niinku... Varmaan soolonakin esim. Pelata survia, jos kaverit oikeesti auttais sua. Eikä ne vaan tuu törkeästi farmaamaan sua. Mä tiedän joo, sillä on OTR. Mä en tiedä, onks noin kavereita. Ja se tarkoituksella antoi mun tunnelata sen, koska... OTR. Mut mä nyt otan tästä hyönnyn irti. Se on vähän pakko ottaa tässä kohtaa. Nytten kun mä tälle linjalle lähdin jo. Okei, lyödään hitti tohon. Annetaan painetta, se menee ihan laitteensa. Mä teen noin ensin. Mä en osunut tohon, mutta okei. Mä en osunut tohon, okei. En mä vitti lähteä sen perässä, jos pitun OTR. Mä mokasin tän äsken, ei voi mitään. Se joko se väisti sen, tai mä vedin liian vinoon ton powerin. Mä en ihan täysin varma siitä, mitä siinä tapahtuu. Mä yritin kyllä osua tähän kaveriin. Okei, tota on tehty eniten. Se meni tonne. Aha.
Mistä tiesit, että menen tonne suuntaan? Okei. Okay. Niinko... Häh? Mistä sä tiedät noin paljon? Kysynpä vaan. Ei jumalauta. Tää pelaa ihan vitun nourosti. Tää pelaa ihan arvailemalla vaan. Tää ei pelaa taidolla tosiaan, tää kaveri. Just saying. Sillä oli tollanen perkki, se saattaa kyllä auttaa sitä aika paljon. Mä oon antanut näille liikaa armoa tässä kohtaa. Mä oon sitten kämppiä tuolla basementissa vaan. Täytyy kuitenkin muistaa, että mulla on Noeri ja mulla on deadlocki. Mä voisin ihan hyvin kämppiä basementin. Mulla on nolla syytä olla kämpimättä sitä. Se on pyramiiden heidin vastaan paha paikka. Mun pitäis pelata nyt vaan supervarovasti sillä lailla, että mä en turhaan käytä poweria. Se on tyhmintä, mitä mä voin nyt tehdä. Siis niin kuin sitä, että sokkuna yritän vetää esimerkiksi seinän läpi. Tupla hyöty. Nyt tunneloin kyllä varmasti. Ei epäilystä käsitä, se yritti ottaa blokkia. Teillä ei ole pallettia enää, se on käytetty. Mä oon aika varma siitä, eikö se ollut? Täh. Okei. Okay. Fine. Ihan miten haluat. Ei voi olla siellä maassa mun puolesta. Laitti! Voi nyt jumalauta sitten. Tuolla ei ole pallettia enää. Tää on ikävä juttu. Miksi mä mokasin äsken. Mä yritin flikata, mutta mä päästin powerista liian aikaisen irti. Vahingossa. Was all an accident. Ota on tehty eniten, se on hyvä tietää. Miks sä meet sinne? Oho. Miks mä jäin jumiin tohon? Vittu tää on muuten hyvä peli, tiesittekö te sitä? Mä oon mennyt siinä mielessä ihan jees, että mä oon jakanut tässä hyvin painetta. Ihan fine. Se on ihan fine. Sä viimeinen teko tää on, mitä sä nyt teet. Hyvä yritys. Se ei osunut siihen. Ei mennyt siihen. Mä ajattelin, että se vetää tonne, mutta... Eipäs vetänytkään. Nyt mä menen generaattoreita vahtimaan. Nyt mun pitää alkaa jakaa painetta hakkaamalla sinne tänne tonne. Ei tarvi. Moro! Hyvä yritys. Kaveri. Nyt täytyy mennä nopeasti kenelle. Noi tekee yhdessä keneä ja ehkä mahdollisesti siellä saattaa olla puru tai selfie. Se on toi kene, mitä ne tekee, jos tekee jotain. Okei, ne ei paljon tehnyt juuri mitään. Tän vielä. Miten se meni omasta mielestä? Sulla on laitti. Mä oon aika varma siitä, eikö se ole? Mä en tiedä, voiko ton paskakasan läpi edes vetää powerilla. Miksi mä edes teen tolleen? Mun ei olisi pitänyt pelata tolleen. Ei missään nimessä olisi pitänyt pelata noin. Mulla on ihan hyvä kolmikene siinä, mitä. Tollakin on toi. Mihin se olisi voinut juosta? Mä nyt yritän selvittää. Mihin se olisi voinut mennä kaiken järjen mukaan? Täällä on niin monta paikkaa, mihin se olisi voinut mennä. Mä menen tonne yläkertaan. Kattomaan. Ei toi on ihan mahdoton löytää. For real. Täällä on tää kaveri. No joo. Me en meinannut flikata siihen ensin, koska... Se näytti vähän siltä, että se menee vituiksi, mutta... Siis toi kääntyi taas liian paljon tonne oikealle päin. Toi on se mun ongelma, mikä mulle tulee, kun mä käytän tätä poweria.
aivan liian paljon käänsin sen. Mä pidin vähän aikaa nappula pois. Mutta jos mä painan vaan tälleen, niin ei se niinku... niinku se kääntyy niinku... Ei se kovin paljon kääntynyt sen. Siinä oli tosi clean flippi, esimerkiksi. Mä en yleensä klikkaa tolleen. Siis kun mä menen palletille tälleen, niin mä en yleensä klikkaa noin. Yleensä mä vedän siinä kierroksen ympäri, niin puolikkaan kierroksen ja yritän sitten flikata. Se on tuo ekaa koukki, se varmaan tappaa itseänsä, vai mitä? Niin kuin yleensä mun kaikissa peleissä survit tapattaa itsensä. Mä toivoisin, että ne ei tapattaisi, mä haluaisin vielä chessata jotain. Mut laittiin paljon otin generaattori kyllä. Mut joo, niinku tossa sanoin, että mä olisin voinut pelata tän tosi paljon toisin pelaamalla varmemmin tiettyjä tilanteita kämpimällä basementtia. Ja ensinnäkin, no se, että mä en osunut siihen yhteen tyyppiin, ja minkä mä olisin ollut tunnelata pois lähes alussa, niin se oli ihan täysin oma moka. Ja mä en tiedä, miten helvetissä ei osunut siihen. Mun puolesta noin voi vaikka healata, mutta mä en nyt mene sen alakertaan joka tapauksessa. Mä veikkaan, että täällä on kaveri mennyt piiloon tai jotain. Okei. Okay. No, ei kai siinä sitten. No tää on tietysti tää tylsin osuus, jos ne menee piiloon. Mä en jaksais kattele joka vitun kulmaa. Ja scratch markit katos todella nupsaan. Nyt se on täällä, eikö se ole? Se on pakko olla. Moi, Dino! Nyt otetaan Chasea. Mä haluan tietää, onko sulla laitti, koska musta tuntuu, että sulla on laitti. Kattokaa! Kaveri väisti sen. Kattokaa! Tossa on syy, minkä takia ei vedetä seinän läpi. Mä vedin suoraan oviaukolle. Suoraan oviaukolle. Mit? Niin, ja tässä mä flikkasin vasemmalle, niin se kaveri vaan niinku stunnas mut sillä. Sen sijaan, että se olis juhassu sinne. Oho, se oli hyvä yritys. Mä nyt voisin sun kanssa leikkiä tässä vähän aikaa. Se onko ylettynyt tonne? Aiot sä ihan oikeesti lähteä pois sieltä? Häh? Seisoksi siellä paikallansa? Niin sä oot siellä kulmalla vai? What? Mä tietää nyt aivan liikaa tai jotain. No niin, sitähän minäkin. Otapas siellä vähän lisää. Vittu, mä menisin osuus siihen. Mä olin niin lähellä kuin osuus. Ja se jätti sen. Nössö oot, saatana! Olis pitänyt vaan kusipäistä tunnella. Vittu sä olet nössö. Olet kyllä ihan pitun nössö. Sä tiedät, että peli hävitää joka tapauksessa. Olisit voinut jäädä sinne saatanaan piin. Okei. Okay. Etsitään nyt hatchi sitten ja toivota, että saadaan se. Onneks on noeli! Saadaan vähän speedia. Oi vittu. Toivotaan, että se ei ole tuolla ovella se toi survi. Ei, miksi tässä on kaikkein paskaa edes, että ovien vahtiminen on ihan perseestä. Aina ei ole mitään järkeä laittaa, mutta laitan silti. Tuohon oven eteen ei suoraan voi laittaa, niin se on vähän versestä. Ei, toi on auki tuolla. Arkku. Sitten toi lintu lensi niinku pois, kun mä olin kävellyt tuosta aikaa sitten mennyt myös. Joo. On näitä silti helppo puolustaa, varsinkin kun on noidi, mikä antaa vähän speedia. Se riippuu, jos tuolla ei ole mitään perkkiä, mikä auttaa sitä ovea avaamisessa, niin sen ei pitäisi päästä pois. Mä tarvitsen mennäkö tähän kohtaan. Jos se jukehtaa mua sillä, että se laittaa punaisen valon tohon, niin mä voin ehkä mennä siihen, mutta jos ei se tee niin, niin... Ikävä juttu! Mitäs mä sanoin? Ei survi tuu sun luokse ja anna sitä ilmasta tappoa. Niinku killeri antaa vikalle surville hatsin mahdollisesti. Huomaatteko? Mä en muista yhtään semmoista matsia, että semmoista olisi mulla ollut. Semmoista ei ollut.
ja se hyvän pelin jälkeen, koska killerithan antaa hyvän pelin jälkeen mahdollisesti jopa häksiä, jos on joku hyvä ollut luuppaamaan, mutta en kai mä sitten ansainnut sitä 4. Wow. Tää otettiin nyt tämän koko ajan noeria, tai jotain, no. Ei kai siinä mä menen sitten tuonne, sä oot kuollut jo. Merkko vaikka ovia tai jotain, jos mä löydän semmosia. Jos sulla on perkki, millä sä pääset nopeasti avaa oven, niin sä saat sen avata. Mutta näin mä tota sulle ei ollut sellaista. Oh, jätetään siitä viimeiset pisteet sitten tällä. Joo, siitä tuli 4K. En ihan odottanut, tai sanotaan, että en ihan ehkä odottanut voittoakaan tästä matsista, koska pelasin aivan karseasti tuon matsin tietyissä kohdissa. Katsotaan, mitä perkkejä siellä oli sitten. Vaitilla oli lithe. Mä olin oikeassa, siellä oli lithe. Sen takia se sai silloin sen tosi ison distansen, kun se valttasi sitä ikkunasta. Ja sitten sillä toisella kerralla, kun se meni siitä, niin se veti slow valtin. Musta tuntuu, että se veti sen vahingossa. Silloin, kun mä vedin siihen poverilla. Decisive strike, plot twisti, reassurance. Tämä on decenti perkkejä. Toi nyt voi mennä turhaa joissakin tapauksissa, mutta tässä taisi mennä kyllä turhaan tässä matsissa. Toi, vähän hukkaa. Mut muuten ihan hyviä, ihan decenti perkkejä. Ei oikeasti semmoista yhtään huonoa tuossa, noin tuolla kaverilla. Mirror Illusion, Deliverance, Iron Will ja Lightfooted. Ihan decenti perkkejä. Kaikki, paitsi hyviä kautta decent, paitsi toi nyt on vähän mitä on. Toi nyt ei oikein ole mistään kotoisin. Jos minulta kysytään. Siellä on Self Carry, Distortion, Off the Record ja Unbreakable Renatolla. Self Carry. Jaa, yksinänsä. Mielenkiintoista. Mut joo, siellä oli kolme survi-perkkiä, kolme hyvää, ihan ok-perkkiä tommosta. Ihan ok, ihan hyvä ok, ja sit siellä oli yksi killeri-perkki, niinku näkyy. Victoriolla oli Off the Record, Plot Twist, Streetwise sekä Red Herring. No niin, nyt on semmonen perkki, että huh. Tätä näkee tosi harvoin. Ai miksi, no ihan paskahan toi on. Just saying. Mut muuten ihan decent perkkejä loput. No toi nyt on vähän kyseenalainen, toi nyt mitenkään super ihmeellinen perkki mun mielestä se on. Tai se on ihan ok, menettelee. Muuten Plot Twistikin on ok ja toi menettelee mun mielestä. Off the Record on ihan hyvä. Totta kai sille ei aina saa valueta, mutta jos sen käyttää järkevästi, esimerkiksi ottaa kaverille blokkia mahdollisesti, niin se voi olla ihan hyödyllinen siinäkin. Just saying. Mut joo, se oli semmonen matsi. Olis voinut mennä huonomminkin. Tietyt kohdat, niin kuin sanoin tossa, että olisi voinut mennä kyllä paremminkin. Joten mennään sitten viimeiseen matsiin. No niin, se olisi viimeisen matsin aika ja päästiin onneksi tähän karttaan. Ai, tää onkin tää versio. No voi helvetti. Mä pelasin tässä eilen ja tain siitä 3K, mutta oli se ihan persestä. Haluun sun. Se paisti sen herran. Mikäs mua vaiva? Joo, mennään sinne. Mä haluun sun medarin esittää. Vähän umpikujaan mentiin vai? Mä en tykkää tästä kartasta pyramidilla, kun tää yleisesti ottaen mä en jaksa sitä karttaa. Ehkä jollain Wraithillä jees, mutta en mä oikein muuten jaksa välittää tästä sinne. Mä edes käytän tätä poweria. Oho, se väisti sen herran jästäs. Maltti on valttia, sanotaan. Mä otan tuolta tavaran pois ja sitten mä vähän niinku ainakin yritän. Vittu, se lähti kauas. Ei tässä sama tyyppi voi olla. On se näemmäsi. Kai se sitten oli. Ei ollut. Eikö olisi? Perään näin. Se meni hakemaan sen medarin.
että lähdetään sen perään. Koska se medari on voittoa tärkeämpi. That's okay. Itse asiassa tehdäänpäs näin. Ja toivotaan, että kukaan ei poppaa kenen nyt. Se on tuolla selkkaa rettämässä. Tai en mä, tai medaria käyttämässä. Mihin suuntaan se mahtuu niin kuin minä? Mä en ole yhtään varma. Se on täällä. Mikä suunta tää on? Mä en näe täällä vittu yhtään mitään oikeesti. Mitä vittua? Eikö tää on eri tyyppi? Never mind. Miksi tää on näin pimeä? Voiko joku selittää? Ah, mä teleporttasin tuon pois vahingossa. Siis tää on ihan vitun laittoman pimeä tää paikka. Mitä? Ei, siis oikeesti mä en legit näe. Mulla on vittu filterit ja kaikki ja mulla on näytökirkkautta nostettu. Mä näe. Ei jumalauta. En mä kyllä nähnyt aikaisemminkään. Tossa juuri kunnolla, että ei se nyt. Sä, joo, mä käytän poweria sun. Itse asiassa mä heitän sut koukkuun ihan vaan sen takia, että sä et mene tonne toiselle puolelle karttaa. Tällä kertaa. Pelaan tämmösen niin sanotusti järkevän pelauksen. Mä en halua, että ne nostaa sen heti sieltä luultavasti. Sitten on Rebekka. Aha, mä voin mennä takas koukulle, koska... joku juoksi lanka. Miks sä teet noin? En mä aio tunnelata sitä, jos sä tulet mun viereen. Jos mä häviän tän matsin sen takia, että mä en tunnella, niin mä häviän. Se ei se haittaa mua. Mä nyt haluan yrittää pelaa tätä suhteen reilusta. Koska mä voin tehdä näin, ja sä et odottanut sitä. Miksi survi odottaisi tota, jos mä katon saatana ihan eri suuntaan, silloin kun mä en käytä poweri. Täällä on. Ahaa, sä oot koskenut... Ahaa, puolilla generaattorilla, oi oi! Ai. Sulla on varmaan toi dead heart. Täh? Eikö sä oo koskenut? Ei tää koskenut tuohon generaattoriin. Täh? Okei, okay, interesting. Mind keimattu. Nyt näillä on pieni paine päällä täällä. Meikäläinen on antanut painetta, koska... Yksi on vaan puolilla. Yksi on vaan täällä healthy. Kerrottu. Okei. Okay. Ah. Hyvä yritys. Taas. Oho, meni vähän ohi. Mut joo, aika jännä, että se ei koskenut sen generaattoriin. Mä veikkaan, että toi healas sitä, tämä pasi. Mä oon aika varma siitä. He alas sitä ja... Joo. Voi vittu, se oli niin pienestäkin! Toi tapattaa itse koukkuu ihan vitun kova. Nyt me voidaan rankastaa tätä vitun eissiä. Miks sen täytyy olla tonne kusipää? Mä en ymmärrä, täytyy T-pussittaa ihan turhaa. Niin mä en ole tunneloinut ketään mielestäni tässä. Ja jos on, niin... Kerran ehkä. Tehdään nyt näin. Sä juoksit siihen ihan vitun kova. Jetterek. Pasi luovutti. 40 jäljellä, se on ihan fine. Mä pääsen rökittämään sen, saat rökittämään tän vitun eissi, joka on sellainen, hei, tule mun perään, ei sun tarvii niin kuin ihan oikeesti. Sä varmaan huomasit sen, että mä en tunnellannu sitä yhtä tyyppiä, niin sun ei ihan oikeesti tarvii heilutella sitä persettäs mulle. Sä oot ihan noob anyways. Voi voi. Tuolla. Ja täällä on niinku, mä en oikein tiedä näitä hoppuvaihtoja silleen kunnon. Ja tuolla tehdään generaattoria. Täältä on kiva varmaan tulla hakemaan kuppia. Tässä laitat tähän mitään paskaa. Eikö se teki täällä? Mä luulen, että se teki tuolla yläpuolella. Häh? Mitä mä nyt en... Mä tyhmä tai jotain. Mä en ymmärrä. Ja mä ajattelin taas. Ei kyllä, tuolla tehdään generaattoria, mutta... Ikävä homma. En varmana käytä powereille, ei pakko. Ei ollut pakko, mutta pitää vähän nyt näyttää tälle, että kuka täällä käskee ja määrää. Se on ihan paha, jos sä luovutat. Sulla on DS. Ei oo. Skill issue, sanotaan tässä kohtaa. Toi juoksee hakee häkistä. Ja se häkki on säkillä luultavasti.
jos en nyt oikein väärin katsonut. Ei täällä kyllä mitään scratchmarkkeja. Kai ne katos sitten. Tai sit se ei mennyt hakemaan edes. What? No, potkastaa nyt takia ne. Interesting. Se on tuolla häkissä. Se, siis, mihin se niinku lähti, kun... Se juoksi sinne. Sitten se ei oo siellä. Tajuu. No, se luovuttaa sinne. Tai se jättää se tonne kuolema. Jaa. Se on siellä. Jos saat hatsi, niin saat hatsi. Jos et saa hatsia, et saa. Siis se kämpi tuolla kaverin vieressä eikä nostanut sitä. Okei. Okay. Et sä kyllä mun mielestä hatsia ansaitsis. Mutta... Juoksit sinne suuntaan. Sä et pääse siellä yhtään mihinkään. Nyt yritän katsoa, että... Mä yritän kaveri. Ei ulos pääsyä. Toisaalta mä ymmärrän sen, että se tapatti ja se antoi sen kuolla, mutta... Olis se nyt voinut sen silti nostaa sieltä, että mä voisin saada chaseata enemmän. Mitäs siellä sitten oli? Katotaas. Tää oli taas tänne luovutusmatsi. Tää ei ollut läheskään, no niillä oli neljäkinen jäljellä, mutta tää ei ollut läheskään sellainen luovutusmatsi, mitä siinä ekassa. Tai viime, edellisessä videossa se, olikohan se vikapeli. Mä en halua semmosia enää nauhoittaa. Mä sanoin siinä videossa muistaakseni, että semmosia matseja ei enää tuu toista, koska ne on tosi tylsiä. Mä en itse jaksais kattoo sellaisia. Mut nää sentään yritti pelata. Mä sain ihan jesosumia. Oliko tää näistä matseista mielenkiintoisen omasta mielestä? Ei ehkä, koska tää oli helpoin näistä. Selkeästi. Mut katsotaan tosiaan perkit. Resilience, Medal of Man, Dead Heart ja Iron Will. Joo, se on ihan solidi ja hauska ja hieno puilta, ja siinä on vielä vedetty Styptic Agentti, mutta ei varmaan sano toimimaan tätä puiltia. Mun mielestä se ei ollut. Mun mielestä se oli tää Rebecca, jonka mä tunnelasin jo, ja silloin oli off the record. Rebeccalla Adrenaline ja Windows of Opportunity, off the recordi, deja vu. Silläkin oli hyviä perkkejä. Molemmilla näillä oli hyviä perkkejä. Että jos et sä saa tätä toimimaan, niin ei se tarkoita, että se ei olisi niin kuin hyvä. Se voi... Metal of Man on just se, että sun pitäisi vähän niin ottaa chasea ja tai käyttää sitä jossain unhuukkaustilanteessa. Mä en itse mielelläni haluaisi käyttää sitä semmosessa, mutta chaseissa niin se voi klutsata sen tilanteen, jossa killeri kommittaa sun ihan vitusti. Ja se on ihan niin varma siitä, että se saa sut nyt kiinni, niin sä voit käydä sillä kaverin pihalle. Kavereita pihalle, eli ei todellakaan ole huono perkki. Ei todellakaan. Resilience... On Aceillä myös Hope, Deja Vu ja Dead Heart. Silläkin oli ihan solid perkki. Vai että Hope, voi Hope. Renatolla, Lightweight, Iron Will, Babysitter ja Korvettain. No tällä oli selkeästi chillein buildi omissa silmissä. Vähän jännä. Mitähän tää kaveri on tehnyt tässä matsissa, kun silloin 6400... 59 pistettä. Se ei edes kuollut ensimmäittenä. Tai saattoi olla, että se kuoli... Mä en muista, kuoliko se ensimmäittenä itse asiassa edes. Mut niinku... Ei, kuoli se ensimmäittenä. Joo. Sitten tuli Ace, koska se luovutti ja... Vai? Joo, sitten tuli toinen Rebecca. Mut silti niinku ei tää... Mä en ymmärrä silti tätä pistemäärää. Vaikka se kuoli ensimmäisenä. Se matsi kesti kyllä kuitenkin aika kauan, että sinä aikana olisi pitänyt saada jotain aikaiseksi, mutta eipä saatu. Mut joo, nämä kaikki kolme matsia oli hyviä. Nautin pelata jokaista matsia näistä. Mutta tärkeintä ei kuitenkaan se voitto, vaan se, että tulee hyviä pelauksia, osumia. Ja se, että niin kun sä saat pidettyä sitä painetta yllä. Ja mun mielestä näissä se onnistui ihan hyvin. Mä en muista, oliko se eka matsi taisi olla ehkä se, missä mä huonoiten pidin painetta yllä, mutta... Tokassa ja kolmannessa mun mielestä mä pidin ihan tarpeeksi hyvin, vaikka mä toisessa matsissa nyt eikin niitä typeriä poveri-iskuja, muistaakseni ehkä vähän liikaa, mitä olisi kannattanut tehdä.
Se ei ole, se ei ole kuitenkaan niin kuin, se jos sä yrität vetää kaveriin, kenestä sä et lähestulkoon kuule yhtään mitään, niin seinän läpi overilla, se ei ole skill issue, sä et voi tietää oikeasti, sä et voi tietää missä se seisoo. Se on vaan sitä, että sä haluat kokeilla onneas, koska jos sä osut siihen surviin, niin se saattaa oikeasti maksaa sulle. Ja mun mielestä se on paljon mielenkiintoisempaa kuin se, että sä feikkaat joka helvetin kerta sun powerin. Feikkaaminen on ihan sallittua Pyramid Headillä ja mä suosittelen vahvasti myös feikkaamaan, mutta mun mielestä seinättöminen loopeilla, kun sä opit flikkaamaan, niin susta tulee ihan helvetin vaarallinen Pyramid Headi. Ja sitten kun sä vielä vaihtelet sitä, että sä feikkailet ja vedät välillä isket powerilla ja sitten sä välillä flikkailet, niin tämmöstä, niin survitten menee ihan sekaisin. Sä olet arvaamaton niin sanotusti. Mut joo, kiitän kaikkia, jotka katsoivat tämän videon. Tää oli, niin kuin sanoin, nauteen tästä. Nähdään sitten seuraavan, eli todennäköisesti jatko-osan parissa. Se on morjesta!